Kiitoksia ja hyvää huomenta minunkin puolestani. Mä oon siis Johanna Lammitaskola, lapset, nuoret, perheet yksikön päällikkönä täällä THL:ssä ja minun yksikköni väki nyt tätä käsillä olevaa hanketta toteuttaa teidän kanssa yhteistyössä. Mä kerron ihan lyhyesti, että millä tavalla tämä pienten lasten tiedonkeruu yhtäältä on osa hallituksen lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman kärkihanketta ja toisaalta, että miten tämä kytkeytyy koko Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen laajempaan tietopohjan kehittämiseen ja kokonaisuuteen. Eli niin kuin Tuire sanoi, niin on tehty aika paljon erilaisia kartoituksia ja selvityksiä siitä, että mitä tietoa meillä on saatavilla pienistä lapsista ja mitä tietoaukkoja meillä on, minkälaista tietoa me tarvittaisiin erilaisen päätöksenteon tueksi ja palveluiden kehittämiseksi ja hyvinvoinnin edistämiseksi tässä maassa. Ja on siis havaittu, että juuri nämä alle kouluikäiset lapset on se ryhmä, joista meillä ei ole ollut sellaista säännöllisesti kerättävää tietoa. Toki on erilaisia tutkimuksia paljon, kertaluontoisia rajatulla alueella ja niin edespäin, mutta niistä ei koostu sellaista säännöllistä aikasarjaa, että me nähtäisiin, mihin kehitys menee. Eli tällaiselle on kova tarve. Ja on olemassa tietenkin THL:ssä jo perinnettä siihen, että miten me tutkitaan ja selvitetään ja seurataan lasten terveyttä, lasten ja nuorten ja perheiden terveyttä ja hyvinvointia ja myös palvelukokemuksia ja miten palvelut vastaa tarpeisiin. Eli meillä kouluterveyskyselyä on tehty täällä jo pidemmän aikaa, niin kuin ehkä tiedätte. Se on kohdistunut yläkoululaisiin, 8-9-luokkalaisiin ja toisen asteen opiskelijoihin, eli vähän isompiin lapsiin, voi sanoa alaikäisiin nuoriin. Me on tehty 2 kierrosta tällaista lapsiperheiden hyvinvointi- ja palvelut-kyselyä, jota on nyt sitten hyödynnetty myöskin näitä kokemuksia ja näitä kysymyksiä, mitä siinä on käytetty, niin nyt tässä tiedonkeruussa, samoin kuin kouluterveyskyselynkin monia kysymyksiä. Täällä on tehty myös pienten lasten ja nuorten terveysseurantahanketta 10 vuotta sitten, jossa on tehty neuvoloiden kanssa yhteistyötä, eli sieltä on hyödynnetty niitä kokemuksia. Ja nyt tosiaan tämä 4-vuotiaiden tiedonkeruun pilottina toimi Suomen Akatemian rahoittama Child Care-hanke, jossa on 10 kuntaa mukana ja 5 niistä oli tässä 4-vuotiaiden pilotissa mukana. Siitä on tänä vuonna tulossa raporttituloksista. Ja THL:llä on tällainen väestötutkimuksen tiekartta, joitakin vuosia sitten rakennettu, eli on suunniteltu, että mitä minäkin vuonna tietoa kerätään, koska tietysti tämä talo kerää aivan valtavan määrän väestötietoa sekä aikuisista ja vanhuksista ja nuorista ja nyt pienistä lapsista. Ja tämä 4-vuotiaiden tiedonkeruu on nyt sitten myöskin siellä tiekartalla, eli se on osa THL:n sitä perusväestötiedon keruuta tästä eteenpäin, ja tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun se toteutetaan koko valtakunnan tasolla. Ja sen parina on sitten ensi vuonna tarkoitus katsoa pienten lasten terveystietoja tarkemmin meidän kansanterveysosaston toimesta. Nyt niin kuin kaikki tietää, on tulossa myös sote-uudistus, mitä todennäköisimmin, ja siihen tarvitaan myöskin tosi paljon tietopohjaa sitten, että miten seurataan sitä palveluiden tarvetta ja terveyden hyvinvoinnin tilaa siellä maakunnan tasolla. Tämä tieto, jota me kerätään nyt tässä pienten lasten tiedonkeruussa, on ilman muuta samalla tavalla kuin kouluterveyskyselynkin aineistot, koska ne on valtakunnan tason tietoa. Se on periaatteessa joka maakunnasta sitten saatavilla myöskin tähän sote-tarpeisiin sitä tärkeää tietopohjaa. No sit mä vielä lyhyesti näytän sen LAPE-kärkihankkeen, eli lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma on yksi näistä hallituksen kärkihankkeista. Ja siinähän on hyvin paljon erilaisia toimenpiteitä, mitä tuolla tehdään yhteistyössä maakuntien kanssa. Ja yksi näistä osahankkeista tässä kärkihankkeessa on tämä
tietopohjan kehittäminen. Eli siinä näette nyt, siellä on myöskin paljon lapsivaikutusten arviointia, siellä on lapsibudjetoinnin kehittämistä ja lapsiystävällistä kuntaa, lapsiystävällistä maakuntaa. No nehän on kaikki yhteydessä toisiinsa, siis sitä lapsivaikutusten arviointia on helpompi tehdä, kun meillä on myös tietoa näistä lapsista ja heidän perheistään. Eli osana tätä kärkihanketta me nyt tänä vuonna sitten toteutamme tämän LTH-nelivuotiaiden tiedon keruun. Ja mä oon tosi iloinen, että ihan valtaosa Suomen kunnista on lähtenyt tähän mukaan. Kuulette siitä ehkä tarkemmin sitten vielä seuraavissa esityksissä, mutta se on aivan huikeeta, miten laajasti kunnat on nähneet tämän tärkeänä tämän tiedonkeruun ja miten hienosti neuvolat ja neuvolan henkilökunta on lähtenyt ja lähtemässä tähän mukaan. Kiitos siitä etukäteen myös minun puolestani. Mä annan nyt sitten puheenvuoron Niina Halmeen, joka vetää meidän tietopohjatiimiä ja tätä koko tiedonkeruun kokonaisuutta, mikä liittyy lapsiin ja nuoriin ja perheisiin. Ole hyvä.